Sanokaa, jos tuutte tähän valkoiseen. Onko joku auto? Onko joku auto täällä valkoisessa talossa? Siis autolla, ei kun se on aseen, kanssa täällä valkoisessa talossa. Mä oon valkoisessa talossa. Mitä vittua? Miesa, mitä kysyin? Sä kysyit ekaa? Se, mä sekoitin auto ja aseen. No niin. Nois. Mä sanoin, että jos tuutte valkoiseen halliin, niin sanokaa. Nois. Kun mä sanoin, kysyin sulta.